vaan sinne kaikille. Tässä joutui nöyrtymään ja ottamaan valmetin lumihommiin. Nuhmin toi hydrauliikka vähän näistä pakkasista on ottanut siipeensä. Neljyt. Kyllä, tiedän. Neljyt edelleen. Se on vaan kun tää yhdistelmä valmetti ja nuhmin perälevy. Se kun on perälevy, kun on lyhkäsempi kuin itse traktori, niin se tuottaa omat haasteensa. Ja sit kun toi on vähän tuolla rimpulla muutenkin. Mutta itse aiheeseen. Yksi rakennus on vielä esittelemättä, ja se on tämä, tilan aittarakennus. Joten lähdetäänpä vähän tutkailemaan, mitä kaikkea tuota aitan uumenista voisi löytyä. Mennyttä maailmaa siellä on jonkin verran, ja jotain hieman yllättävääkin ehkä. Tämä video on toteutettu kaupallisessa yhteistyössä Tuomo Turjansalon kanssa. Mitä? Ai mun kanssa? Sun kanssa. No mutta siinä tapauksessa. Hei, mä kierrän nyt maakunnassa ja kaikille halukkaille otan ilmakuvia heidän kodeistaan. Eli jos sä oot aina haaveillut ilmakuvaa sun kodista koristamaan kodin seinää, niin jotain ihmeessä yhteyttä. Mä lähtökohtaisesti kierrän tässä Kymenlaakson alueella, mutta ilman muuta lähden kauemmaksikin, kun vaan aikataulusta sovitaan. Tuossa videon alapuolella on suora linkki mun nettisivulle. Sieltä löytyy ilmakuvauksesta lisää tietoa ja vähän hinnaston tynkääkin. Ja ilman muuta, jos joku muu yhteistyökuvio kiinnostaa, niin ota ihmeessä yhteyttä, niin suunnitellaan lisää. Nyt lähdetään tutustumaan tuohon aittaan ja katsotaan, mitä kaikkea se pitää sisällään. Tervetuloa tämän videon pariin. Tämä aitta on rakennettu 50-luvulla. Tarkempaa tietoa ei ole ihan, että koska. Niin kuin aikaisemmissa videossa kerroin, niin vanha aitta on sijainnut tämän aitan etupuolella. Ja sitten kun tämä on rakennettu, niin se on purettu pois. Jos olisi kesä, niin nähtäisi vielä vanhan aitan kivijalka tässä näin. Mutta nyt sattuneesta syystä se on tuolla lumeen hautautuneena. Puuta on aina hyvä olla, koskaan ei tiedä, jos puut loppuu kesken. Niin. Mä tosi yksi päivä laskeskelin, että paljon mulla on puuta, niin 80 mottia ehkä on tällä hetkellä puuta itselleen, niin se nyt riittää toviksi. En tiedä paljon, mulla menee ehkä talvella se sellainen 5-10 mottia menee puuta, niin toviksi vielä riittää ja lisää tehdään koko ajan. No puuta, koska puuta pitää aina olla. No joo, tää on puuvajan toinen ovi. En tiedä miksi puuvajassa on kaksi ovea, mutta hyvä on olla. Siellä on vähän tommoista rimanpätkää, jotain laudanpätkää, mitkä odottaa sahuria, eli meitsiä. Puuta on sen oven takana. Mutta sitten, autotalli, traktoritalli, ja niin kuin näkyy, tuo ovi on jossain kohtaa muutettu vähän korkeammaksi. Minullahan tämä on kans koneiden säilytystila, erilaisten koneiden säilytystila ja ehkäpä joskus haaveilen, että tästä saattaisi tulla paja, aika näyttää. Mauri on päässyt tähän talliin. Täällä ennen oli tässä tallissa mun yksi auto, mistä mun oli tarkoitus tehdä video, mutta asiat eteni niin nopeasti, mä en koskaan kerran tekemään videota ja moni ehkä tiedäkään, että mä oon sellaisenkin omistanut. Tässä kuva siitä yksilöstä. Kun asuu hiekkatien varressa ja autossa on alta 10 senttiä maavaraa, lähempänä 5 senttiä, niin ei tommosilla vaan mitään oikein tee. Mutta joo, 10 vuotta karkeasti taaksepäin mä ton auton rakensin läpi kotasin ja jossain lehdessäkin ehkä joku joskus sen nähnyt. Siitä oli haikein mielin aika luopua tässä syksyllä, koska autot on tehty ajettaviksi eikä tallessa
maattaviksi, niin, niin yksi harrastaja sen sitten nosti mulle. Pääsee taas liikenteeseen. Pääsin mä sillä monen vuoden tauon jälkeen ajamaan tuossa viime kesänä. Olihan se hurjaa. Olihan se hurjaa. 300 heppaa siinä oli. Niin. Tai on. Niin, niin. Hauska laite. Opel Kadett. Vuosimalli ja 82 muistaakseen. Ja kyllä, se on minun vaarin vanha kadetti. Se oli pitkän aikaa tuossa sukulaisilla omistuksessa toi noin, kun se vaarilta lähti. Ja sitten he kysyvät yksi kerta muuta, että olisinko mä kiinnostunut ostamaan sen. Ja no, eihän D-kadetti kovin kaunis ole, mutta koska se oli vaarini vanha ja 200 eurolla sen itselleni sai lunastettua, niin olihan se tuotava Turusta kotiin. Niin. Tässä kadetissahan ei ole varusteilla suoraan sanoen pröystäyty. Ainut lisävaruste, mikä tässä kadetissa on, on kello. Ja tämä kyseinen kello, kun virrat laittaa pois, niin tämä kyseinen kello myös pysähtyy. Eli aina kun lähtee ajamaan, niin kello kuitenkin pitää virittää oikeaan aikaan. Sitten ei mikään ehkä Opel Kadetin lippulaiva, mutta kova laite. Ehkä tämä jossain kohtaa taas otan takas ajoa. Kierroksemme jatkuu ja suoraan menee vanha vilja-aittaan. Sitten tuon oikealle vanha liha-aitta, olisikohan se virallinen nimike. Ja sieltä lähtee vielä rappuset kellariin, sitten menee vinttiin. Näissä ei tällä hetkellä mitään kummosta ole näissä aitoissa. Nää lähinnä mulle romuvarastoina. Oho. Nää avaimet on kyllä upeet. Nää on niinku kaikkien vakuutusyhtiön hyväksymiä nää avaimet. Tällaiset lukot on niinku niin murtovarmaa meininki. Joo. Vanha liha-aitta, kohan tää nyt oli nimeltä. Täällä on säilytty toisin sanoen ilmeisesti liha. Ja sit sieltä lähtee kellariin vielä rappuset. Tää on se, mistä mä oon jossain puhunut, ainakin Instagramin puoleen. Murhegryyni, kellari. Nytkin siellä näyttää olevan tuolla luistelurata, käydäänpä kattoos. Tähän kumpaa. Vähän jäässä. Oho. Oh. Kattokaa. Tuolla on perua. Oho. Oho. Joo. Ne on riittävän itäneitä nää perunat ilmeisesti. Tää on niinku toissa vuoden satoa. Tää laatikko vähän niinku unohtu tänne, kun toi ovi jämähti jäiden takia kiinni. Ja tää oli jossain vaiheessa metri vissiin vettä, niin ei nyt oikein niinku houkutellut tulla hakemaan näitä pottuja täältä. Sanokaa, jos siellä on jotain potunviljelijöitä, jotka kannattaa. Ei näissä kannata ehkä yrittää saada uutta satoa. Hei hei potu! Sehän ne jää. Työtupa. Tää on ilmeisestikin toisin sanoen ollut aikoinaan. Ruuvipenkki on siinä. Höyläpenkki niin sanotusti. Se on kyllä pirun upea. Se rupeaa olemaan siinä kunnossa kyllä, ettei se ihan höyläpenkkinä ehkä toimi, mutta jossain vaiheessa sille täytyy keksiä jotain oikeastaan hienoa käyttöä, niin kuin se voisi olla joku apupöytä jossain tilassa tai jotain. Tässä on jossain vaiheessa tulossa sekin tilanne, että kun kaikki liha, mitä tuotetaan karjanpidosta, niin kaikki liha, mitä tulee, niin se on tarkoitus myydä suoraan tilalta. Ja tilan myymällä täytyy siis jonkinlainen, olisi tarkoitus jossain vaiheessa rakentaa. Niin tämä on myös ajatuksena, että se voisi olla yhdessä tuon äskeisen tilan kanssa, jos tästä rakentaisi, niin tästä voisi saada hienon tilan myymällä. Se voisi olla sellainen yhdistelmätila vähän kaikkea. Niin. Mutta sitten jatketaan matkaa sinne ehkä mielenkiintoisimpaan, joten mennään katsoa, mitä vintistä löytyy.
aita vintti. On tällainen hetken mielenjohteesta syntynyt oma museo. Eli täällä on vähän kerättynä tilan eri aikakauden tavaraa, mitä on nurkista, varastoista ja vinteistä täältä tilalta löytynyt. Isossa keskiössä tietysti tilan vanhat reet. Siinä on kirkkoreki heti ensimmäisenä ja sitten on muutama tukkireki ja löytyypä siitä itse asiassa vesikelkkakin tosta noin. Tämähän on ihan rojunen ja ryönänen tää vintti. Tää oli puutavaraa ja kaikkea täynnä. Ja mä sitten yksi päivä ajattelin, että nyt tää siivotaan. Ja sit se rupesi muovautumaan ja tänne on nyt tullut kerättyä yhtä sun toista tavaraa. Ja ei oo missään nimessä kaikki historiatavara, mitä täältä tilalta löytyy, niin ei missään nimessä kaikki ole täällä edes vielä, mutta vanha kirkkoreki, siitä ei varsinaisesti ole tarinaa, yritin vähän selvittää, että mikä sen historia on. 40-50-luvulla se on todennäköisesti viimeiset reissunsa heittänyt ja varmaan esimerkiksi Valkeakassa, mistä tästä on joku 10-15 kilsaa sinne matkaan, niin Valkeakassa on aikoinaan kirkossa sillä käyty ja onhan se hienoa, kun on oma tällainen maatilamuseo olemassa. Mullahan ei ole sitten hajuakaan, miten kangaspuut toimii. Tästä puuttuu varmaan jonkin verran osia. Meillä on mökilläkin muistaakseni kangaspuut ja itse en ole kyllä muuta kuin ollut joskus penskana pakotettuna mukana mattoja kutomassa. Mutta hei, kiva kun katsoit tämän videon ja käy ihmeessä videon jälkeen tutustumassa mun nettisivuihin, jos et ole siellä vielä käynyt. Sieltä löytyy tosissaan asiaa siitä ilmakuvauksesta ja ihan vähän löytyy tarinaa myös siitä, että miten meikäläinen on joutunut tähän jamaan, missä nyt ollaan. Joten jos et ole vielä käynyt tutustumassa, niin käy ihmeessä siellä nyt ja ei muuta kuin nähdään taas uusien videoiden parissa. Moi moi! Mä putsasin tänään, niin hiiren pesä oli tuossa tyynyssä. Hiiret joutuivat nyt muuttamaan muualle.